Voi kun tämä kestää kaka. Minä vihaan jonossa, se on oinossa, se ei esä, jonossa, se on oinossa, se on. Mitä tuossa paketissa on? Kaka. Viihdyn Suomessa hyvin juuri siksi, että jonot eivät ole täällä niin. Hän täyttää kaka. Hän on vähän yksinäinen ja tulee aina hyvin iloiseksi kakasta. Vaimolle, Lallelle, lahja ja hahja.